Hello again, my friends. Guess who's back? Back again. Scream if you feel me. See it clearly. You're too near me. Shady's back. Holly, Yeah, this looks like a job for me. So everybody just follow me. 'Cause we need a little controversy. 'Cause it feels so empty without me. I said this looks like a job for me. So everybody just follow me. 'Cause we need a little controversy. 'Cause it feels so empty without me. Hyvin, mutta en mä juokse enkä pysty hyvin. Ai niin, totta. Matkajuomat. Hei, se olisi semmonen juttu, että nyt olisi uuden kauden avaus. Kyllä. Ollaan lähes ensimmäiselle leirille Italian Livingo maajoukkueen kanssa ja ai että. Tätä on odotettu isosti. Ciao Bella ja sitä rata. 2,5 tuntia lentoa edessä kohti Müncheniä ja ei päästä tänään vielä Livignoon, koska siellä on kuulemma tiet suljettuna, mutta eiköhän perjantai eli huomenna päästä perille asti. Eka leiri ulkomailla sitten koska viimeksi ehkä? Onko Val Senales? Val Senales viimeinen. Vuonna 2019. Meillä on yleensä niin kuivat jutut, niin se on mukavaa, että Jari lähti messiin, niin saadaan vähän komiikkaa tällekin videolle. Sana Seppo. Onko sulle heti joku vitsi vai? Ei mekaan säästely, ei nyt pilata heti kiireellä tätä touhua. Oliko Rovaniemeltä potkurikone? Ei tarvitse tulla sikavuoroon. Punasilmäkone. Karavaani kulkee. Minne ollaan menossa? Jatketaan. Ollaan tämän välipysähdys saatu päätökseen ja jatketaan nyt sinne meidän pääkohteeseen. Mulla on sulle pikku idea. Jari, käy potkaseen yhtä, niin mä otan videot. Käy maistaa, miltä se hunaja maistuu. Heräis tähän aamuun, kun kävis pikku lenkin tuossa pimpiäisten kanssa. Tehdään silleen, että Me ollaan Italian rajalla. Tässä tonne tunneliin mennään, sieltä löytyy paratiisi. Eikö Suhonen on käynyt täällä ennenkin? tuossa on tunneli, mistä mahtuu yksi auto kerrallaan, niin pitää vähän ootella. Mutta ton tunnelin jälkeen niin ollaan niinku perillä. Maisemahan on vähän muuttunut Münchenistä, niin kuin näkyy tässä. Vähän on vuorta. Mä kuvaan tätä meidän autoa, kun meillä ei ole mitään salattavaa. Se ei oikein, vaikka oltiin paalupaikalla. Oli ehkä tuo likainen hura tuo meidän. Tää ei ollut kato aikaa, jos ajettiin. Pitkä tää tunneli. Kyllä tää 3,5 sama 4. Se oli pitempi se, mikä me vedettiin siellä Itävallan Otarilta, kun lähdettiin. Eikö se ole 10 kilsaa se? Se on niin paljon isompi. Tämä ei ole siis auki nykyään niin kuin koko päivä. Tämä on vaan tietyt ajat. Eli tänne ei olisi eilen illalla päässyt. Tämä on kiinni tänne järveen. No niin. Jaa, vesi on vähän laskettu pois. Ei oo sulanut vielä. Sillä punaisen jälistä. Noniin, hotellissa selvittiin meidän tän kerran hotelli on Hotel Cristallo. Vähän lunta näyttäisi olevan vielä huipuilla tuolla, näkyykö? Tämän näköinen mesta. Ihan siisti. Mikä se on epistola? Noniin, yösykkeet on katsottu ja ei ole vielä ihan sopeutunut, mutta lähdetään nyt vähän nousee. Missäs me ollaan Bormiossa, niin tästä kohti hotellia tonne Livignoon. 2,5 Passo tuntia. Eiraa kohti. Tuo on meidän suunta. Keli on ihan jees vielä. Eli tosiaan Perttu on valmis. Pertsan ylämäki. Lauri on Peruskesto. Make on valmis. Mulla on valmis. Ja onko siellä niitä... Voi jumalauta. Kato. Maki on valmis. Katoppa. Tämmöset kun saa, niin se on niinku ihan vitu hieno. Se lennät tonne päälle. Kato. Paljon se on tultu? 46 minuuttia. Ensimmäinen laktaatti-mittaus. Menikö perältä sauva? Voi perhana. Katsotaan paljon lyö. Toivottavasti olisi yhden pintaan. Fiilinki on ollut ihan hyvä. Sytket pyörinyt siellä 130-140 välissä. 50 minuuttia nyt noustu ja vielä semmonen tunti puolitoista käydellä. Mä otan nyt pääs lakkaan. Voisi olla kyllä vähän helpommankin tunnus, mutta ekaksi treeniksi ihan kohtuullinen. Mitäs sanoo Mikko? Kohtalainen. No? 1,4. Se oli parempi kuin mä odotin. Tuntui vähän pahemmalta. Tuossa kulman takana jossain 100 metrin päässä autossa.
2 tuntia mäkeä jauhettu. 2 tuntia 15. No ehkä se oli vähän helpompaa. Paljon tuli nousui? Tietääks Joni? 26 kilsaa ja 1371 näyttää mulle. 86. Joo. Mutta ihan hyvä määrä. Kunnon PK-reeni. Ei ollut mitään ihan parasta kulkua vielä tänään, mutta 2 tuntia 2.15 kun kestää ylämäki, niin se on silloin ihan hyvä ylämäki. Tossa vielä. Tästä syömään ja päiväuniin. On siinä ihan ok. Kuumottaisiko sua? Meitähän ei kuumo. Joo, ei tässä mitään. Perusjuoksu. Tuo on kylmä saalla. Tää on vähän tää reitinvalinta nyt vähän. Ei ihan, tai siis reitinvalinta ihan onnistunut. Mä oon polvet jäässä. Se on randomiehet täällä ihan niitä ominta. Mutta kun se polku menee alempana. Tuossa tuli äsken teräviä kiviä. Joo, mutta kato, jos menee tästä niin sillä, että menee tohon ja laskeutuu tuohon, niin tossahan on ihan polku näkyy. Kenen jää? Vuorella eräopas mukana. Ei kannata lähteä ainakaan tästä. Meillä ei oo mitään hätää tää. Vitti kun te lähtee tuon lumiin vyörymään Jonin perään. Ui, täällä on kyllä paha oikeesti. Ei usko, että yllättävän kylmää on. 1,5 tuntia nyt jiikoita takana ja... Tää ei näytä kameras miltä. Ei näytäkään. 1,5 tuntia jiikoita takana ja Pasasen Teemu ottaa autolla tuolla vähän matkan päässä. Pakko on niin mennä läpi, se on. Takaisin ei voi kääntyä kyllä. Pistää jalalla kuriin. Extreme. Mulla on ollut kallis lenkki. Ei vittu. Kyllä se on Joo, tästä niin tuolta me tultiin. Joni aiheutti tommosen lumivyöryn tuohon. Ei ole ihan nappi toi reitti. Ei ollut. Mä luulin tulevani VK1 rauhalliselle JK:lle. Tää on ollut extreme-urheilu ja pikkukovan sopiva sekoitus. Montakohan numeroa, mulla on 3. Nyt! 1 vai 2? Joo, kävi silleen, että ei päästy läpi. Tuli niin iso lumivalli vastaan, että ei vaan kerta kaikkiaan uskallettu mennä läpi siitä. Lähdettiin takaisinpäin. Piti soittaa passolle, että tulisi autolla hakea. Alkaa tulla tiimat vähän niinku täyteen tän lenkin osalta. Niin laitettiin autokyyti, taksi tuohon alas. Aurilla loppu vaan maavara. Mä olin jo, musta ei näkynyt enää kuin leuka, niin oli pakko kääntyä. Make olis mennyt läpi. Ai ainakin alas. Niin kyllä, siis alas pääsee aina. Ja kun tuolla ylhäällä kun tippus tonne lumeen, niin ei se mitään hätää, kun sehän tulisi vaan liukumäkeä tuolta ja sit jos halus jatkaa, niin meni tosta noin. Tää jatkuu. No niin, tässä uimavalvoja näin. Joo, nyt saa mennä. Vihreä valo. Noista pastoriksi tyttää mersuomaa. Täytyy sanoa, että puoli tuntia tästä mennyt vielä juoksuun. Niin jos. Ei luotettu tänään matkanjohtajan visioon, ei menty Eiralle asti, mutta Vähän jäi harmittaa. Hei, näytä miten se on se karhukävely niin kuin mennyt. Kalen painikoulusta, niin otettu karhu kävely siihen rinteeseen ja tällä lailla. Mitäs sitten kun 4 raajaa on lumessa? Sitten heitetään X-osin pohjaan. Tällä saman tien. Se oli siinä. hätäsyömä. Pitäisikö ensin heittää meikään selitys siitä? Mä otan sen kameran, sit sä joudut lähettämään. Sano vaikka, että... Hyvää huomenta. Tänään näytetään teille vähän, että minkälaiset meidän aamurutiinit täällä leirillä on. Eli mennään tonne mittauksiin. Siellä katsotaan happisaturaatio, paino ja sitten unen seuranta. Jokaisella meillä on omanlainen unen seurantalaite, niin Mikkola sitten toi kihufysiologi sitten katsoo ja analysoi ne meidän arvot. Leiri on tullut puoliväliin, niin nyt on aika
hyvä näyttää, kun ollaan vihdoinkin ehkä vähän sopeuduttu. Hevi soi. Aina kiva tulla tänne. Täällähän se mestari itse on. Kaikki ylimääräinen paino pois. 87,7. No happisaturaa tein mittari, siis pistetään sormeen. Mikäs tossa on niinku hyvä lukea? No, näillä korkeuksilla varmaan se pyörii siellä 96, 94. Joillakin jopa 92, mutta mitä korkeampi, niin sitä parempi. Vähän katsotaan miten sopeutetaan tänne korkealle, kuinka hyvin happista tuo vereen. Paljon se tänään näyttää. Korkea syke kyllä. Ihan ok. Just tulee pois nousi 96. Nyt pistä kameraan. Oho, meillähän on happea. Paljon teen painoa? Siis 75,9. Paino oli ehkä puoli kiloa enemmän mitä normisti, mutta pistetään se eilisen lepopäivän piikki. Täällä on myös aamumittauksien virallinen valvoja. Golja. Huomio. No niin, aamumittaukset on tehty, eli tosiaan otettiin paino, happisaturat ja sitten meillä on ne yösykelaitteet, niin ne vielä sitten vähän silleen tsekattiin. Mutta jos niitä nyt ei tarvitse analysoida sen enempää, kunhan ne nyt on niin kohtuu hyvin kunnossa, niin se riittää. Nyt pääsee syömään vähän croissanttia ja jogurttia. Juu, näytetään vähän sitä käsihygienia etusia. Mustaa kultaa. Siinä on niinku vähän leipää, on toista leipää. Sitten tää on niinku tää paha juttu täällä. On niinku tämmöstä roisanttia joka päivä 4 eri vaihtoehtoa. Itse asiassa 6 eri vaihtoehtoa. Kato näitä donitseja. Kakkua. Ei täällä niinku kuivumaan pääse. Ei. Uno. Uno. Mä menen näillä kahdella. Mä otan tosta ihan pikku puuron ja vähän appelsiinia. Mulla ei oo puuroa. Mulla on täällä jogurttia, mitä on bravuri. No, äijätti 2 roisantia. Joo. Mä tankkaan huomisen rinttikisaan. Ja mä syön niin paljon puuroa kotona, että mä oon ottanut tälleen, että jos ei ole leirillä puuroa tarjolla, niin... Mikäs herkku sulle sieltä tuli? Munakas, pitää olla vähän proteiinia. Pitäisikö tilata vähän salamia leivän päälle? Täällä pitää tilata noin niinku munakkaat ja salamit ja kinkut ja juustot ja systeemit. Ne pitää tilata niinku pöytään, ettei niinku mitään periaatteessa saa niinku hakea tuolta. Tosiaan puuroa täällä ei oo, niin Suomesta asti roudettu puurot tänne. Säkin syöt joka aamu puuroa. Ei kun vähän. Tää kylmän bulli. Ai vettä. Mä oon kyllä aina varmaan. Sehän on heidät. Mitäs Ihan ei riitä. Katso siitä pari. Metottaa. Iivolla oli äsken noissa suklaaroisantti, mutta... Se on vielä täällä. Ai oo. Mä kattelin sitä. No niin, siinä oli teille aamupala ja seuraavaksi niin jätetään teidät tänne hotellille ja lähdetään lenkille. Mitäs meillä oli? Täällä 2 tuntia rullahiihtoa perinteisen kevyt päivä, koska huomenna on iso päivä, eli sprinttikilpailu. Kyllä. Ja otetaan teidät sitten sen treenin jälkeen niin mukaan tuohon lounaalle, niin katsotaan vähän, että mitäs me murkinoidaan täällä. Kyllä. Aamupäivän reeni tehty. Onks leiri, eikö se ole puolivälissä? Aika lailla harjoituspäivällisesti ainakin puolisvälissä. Eilen oli lepopäivä tuossa. Teki ihan terää. Leirin loppupuolisko onkin sit vähän tehopainotteisempi. Meillä on huomenna sprinttikisa ja sitten meillä on nousuu perinteisellä yksi vähän kovempi harjoitus VK:lla ja sitten on vielä 6 kertaa tonni radalla. Että saa kyllä hikoilla tässä loppuleiristä vielä ihan urakalla. Mun mielestä nousureeni oli, se oli tylis Telviolle vielä, että se on niinku mäkien kuningas odottaa siellä. Kyllä. Sitten oliko se tuli sunnuntaina. Nyt on niinku torstai. Eihän tässä nyt päivissä pysy mukana eikä sillä ole mitään merkitystä, mutta leiri on jo puolivälissä. Ja ihan hyvin on mennyt, alkaa sopeutua pikkuhiljaa tähän ilma-alaan. Tuntuu vähän paremmalle tää lenkkeily. Mutta ei nyt vielä herkkuu vieläkään. En tiedä kyllä. Mennään syömään. Se on se asia, mikä pitää meidät virkeänä. Meidän ruokailut on aina silleen, että meillä on niinku 12-13.30 tulla syömään. Yleensä me tullaan samaan aikaan. Ja nähdään tällainen sääntö, että pitäisi pöytä olla vähän niinku täynnä, niin kun ne tuo ruokaa pöytään. Ja no toivottavasti nyt kohta toisi semmosen listan tohon ja näytetään sitten mitä toi tilaaminen etenee. Sponsored by Levissimo. Ei oo kaupallinen yhteistyö. Ei oo kaupallinen yhteistyö. Mut kohti juodaan kotona Levissimo.
Tässä on niinku aina salaatti. Joskus on 2 vaihtoehtoa, no nyt on 1. Sitten tässä on tämmönen alkuruoka. Siinä on First course. Niin, siinä on joku spagetti tai nyt on risotto näköjään ja sitten on yleensä joku keitto. Sitten on tuo pääruoka. Siellä on yleensä niinku lihaa ja kalaa ja sitten on tämmönen joku niinku vähän kevyempi. Tai kinkkuu ja juustoa, se on niinku kylmä ruoka. Siitä niinku pitäisi valita. Ja sitten on vielä ekstrana vähän perunoita ja sitten on tietenkin tää tärkein, niin jälkkärit. Kakkuu ja tiramisuu ja chocolate salami. Sitä mä en muuten vielä kokeilla. Mä otan ehkä sen. Kyllä tässä yleensä menee semmonen tunti istuskellessa tässä ruokailussa. Mä veikkaan, että päivällisesti menee melkein 1,5 tuntia. No, puolet semmoinen. Miksi salaattihan on aina samanlainen? Tomaatti, salaatti, porkkanaa ja tollaista punaista salaattia. Sitten yksi Punainen salaatti ihan aika hapanta. pirun hapanta. Yksi leppä kylkeen. Omena risotto. Ja siitä tulee vähän parmesaania tietysti päälle. Joo, parmesaano. Aika mautoa. Nyt kaikki meidän katsojat luulee, että me vaan valitetaan täällä merua. On tää. On tää raskasta. Kaikki ei aina ihan ymmärrä mitään. Me joudutaan käymään läpi tää. On tää ihan hyvä. Ja niinku Virtanen äsken sanoi, että musta pitää olla vähän enemmän lientä kuin... No miten se oli? Lihalientä? Kasvislientä. Kasvislientä. Kyllä se pasta on ollut paras tähän mennessä. Possua ja vähän pottuja ja porkkanaa. Tää on niinku pääruoka. Tässä nyt ei oo tää hiilaria nyt ihan hirveesti, mutta roheiini tuli nyt siinä. Ei täällä niinku laihtuu pääse. Oli ihan hyvä, mutta mä halusin jotain kevyempää. Ai sun rupesit laihiksella? Joo. Mä jopa oon kerran jättänyt tai ton jälkiruoan syömättä täällä. Aika isoja saavutuksia kyllä meikäläisiä. Ei antanut... Mikäs tää oli? Ei antanut mulle kermaa. Siinä oli meidän ruokailu tosiaan. Ja se on samanlainen lounaalla että päivällisellä. Eli tavallaan tilataan jokainen ruoka-annos tavallaan erikseen. Ja muuten tarkenee oikein hyvin tolla ruoalla kyllä. Et tosiaan vähän siitä lepoajastahan se on aina pois, mutta se on täällä tapa ja sille ei maha mitään. Ja me vaan täytyy mennä sen mukaan. Ja ei me siihen niinku kuolla. Joo, nyt jatketaan päiväunille ja sitten iltapäiväreeni kimppu. Tänään on pääpäivä, leirin pääharjoitus, jopa kovin harjoitus. Sprinttikisa, osanottajat Lauri Vuorinen, Joni Mäki ja Verneri Suhonen. Hei, tiedätkö mikä on hyvä juttu tässä? No. Kaikille laitetaan mitskuu tänään kaula. Kyllä. Vähän jännittää. Tää on kauden ensimmäinen mittely näiden miesten kanssa. Tehdään tuohon pyörätielle. Siinä ekaksi karsinta, ihan normitapaa, all out ja sitten 3 erää. Lähtökiihdytys, sitten 1,5 minuuttia semmoista napsakkaa matkavauhtia ja sitten minuutin mittainen kiri. No jännityksen sijaan mä oon ehkä jopa niinku pienesti innostunut tästä, koska vihdoin harjoitellaan sitä asiaa, missä halutaan olla talven hyvin. Kyllä. 10 minuuttia aikaa lähtöä. Verkko vetää vielä viimeiset jumppaliikkeet siinä ja tästä tunnelin alta alkaa meidän kirivaihe. Sitten on joku, ei varmaan näe, mutta tuonne taakse menee sen pikku nousu ja meidän maali ja sitten siellä. Mitäs verkkaveto tuntui? Meni pari minuutin vetoa tuohon päälle, niin ihan ok. Mä oletin ehkä vähän pahempaa. Tää vedin kanssa. Kohta päästään irti. Ajat käät! Hyvä ylhäältä vaan! Hienoa verkku! Taistelemaan! Hyvä Lauri! Lähtee! Hyvä! Ja lyö! Verkko vie mukaan! Lentää! Eteenpäin! Kiihtyy! Mennään! Kattokaa ne. Vittu se halveksii teitä. Ei.
No. Se oli siinä. 2000 metriä ja kesäkuun 10. päivä, niin se tuntuu. Miten Joni? Ei ollut helppoa, mutta ihan ok. Oli päivä kurku. Joni hoiti vetohommat. 4 sekkaa voitti suokarsinassa ja 6 mua. Ja sitten ensimmäisessä karkasi, toisessakin karkasi vielä. Kolmannenkin voitti. Ei voinut mitään. 3 veto on ihan hyvää ja vika räjähti. Se on kauden eka rinttikisa. Hyvä reeni. Ihan hyvä reeni kyllä. Pikkasen kun napsu vielä loppuun. Onneksi ei olla lokakuussa. Niin. Mitä sanoo Mikko? Aika hyvä. Harvoin tulee vedettyä tonnissa 800 rinttiä ja vielä sillä, että lähtöpaikka on matalemmalla kuin maali, niin sanotusti loivaan nousuun. Kyllä siinä ainakin näytti, että happoa lähtee. Onko meissä aihio talvelle? On. Onneksi on aikaa, sanotaan näin. Lähdetään loppuverralle ja kämpille palautuu. Se oli kauden ensimmäinen rinttireeni siinä. Oli melkoiset laktaattibileet tälleen niinku hiihtäjälle, että meikäläinen otti karsinan jälkeen 14,8 ja vielä viimeisen vedon jälkeen kun oli 4, niin 13, niin ne on kyllä ihan ennätyksiä. Sullakin oli kyllä aika hirveet. Eikä 11 ja 13. Siinä oli mun laktoista. Se Jonillakin oli ihan hirveitä. Paljon oli maitoa. Maitoa kävi kyllä koko reeniä ja ei oli 13. Ja kolme otti. 14 pintaan koko ajan. Se on kyllä hirveä hiihtäjä. Yleisen hiihtosuorituksessa niin ne pyörii siinä just sillä 10 ja jossain 13, 14 vähän tietenkin riippuen hiihtäjästä, mutta kyllä niin kun lähdetään 15, niin se alkaa olla jo aika kova. Pikajuoksijoille tai nelkujuoksijoille nehän ei oo mitään. 15 ei oo mitään. 15 pystyy puhumaan. Näyttääks hyvältä? Viimeistä kokonaista päivää viedään ja tultiin käymään tässä pihalla ja lähdetään käymään kylillä. Verkku tossa tulevan nyt tuoreen olosena. Lähdetään kattoo löytyisikö meidän tuottajalle jotakin tuliaisia. Alkaa olla semmonen tilanne tässä, että pyörätuoli olisi varmaan paras liikkumiskeino. On meinaa aika jalat paketista. Mitäs tykkäät muusista laseista? Helvetin hienot. Mä kattelin tossa itekin tollasia kaupasta, mutta ei raskinut ostaa. Niin halpaa täällä. Mennyt niin paljon rahaa ja ostanut kaikki mahdolliset. Ei mahu enää matkalaukkuun. Toivottavasti Jullen tuliaiset mahtuu vielä matkalaukkuun. Livingnonhan on semmonen kiva paikka siitä, että tää on aika elävä kylä. Tää on suosittu matkailukohde. Täällä on helkkaristi ravintoloita ja putiikkeja. Ja paljonkohan tää olisi joku 1,5–2 kilsaa pitkä tämmönen kävelykatu ja täynnä putiikki. Tää on Italiassa tää siesto on tässä. Alkaa noin 12.30 ja loppuu tässä 3 pintaan. Niin tää kyllä alkaa pikkuhiljaa tässä heräilee niinku päiväunilta niin sanotusti. Jep. Alkaa kahvilla tavailee ovia ja liikkeet kanssa. Mutta täältä löytyy niinku tosi paljon urheiluvaatteita ja urheilujuttuja, elektroniikkaa, hyviä ravintoloita, vaatekauppoja, semmosia mitä nyt matkailija voisi hommailla. Tää on verovapaa alue, niin täällä on yleensä ottaen niinku pikkasen halvempaa, mutta näähän tietää se, että täällä on paljon turisteja, niin ne on laittanut sen hintaan vähän tietysti ekstraa, että Italiassa on hyvä muistaa aina vähän tinkiin, niin yleensä lähtee aika hyvin. Kyllä. Eikö tolla paidalla mun mielestä saa kans vähän alennusta? -20 aina. Mitäs me investoitais meidän vlogille? Kyllähän se kakkostuotantokaudelle melkein, niin kyllä täytyy tehdä. Ei enää nykyiset vehkeet riitä. Tarvittaisiko me GoProt? Löysit sen vlogille? Mä löysin nyt uuden kaverin meidän vlogille. Ja mä erityisesti tykkään tosta niinku... Voi pitää sitä täällä. Tää on kaava. Mun mielestä toikin aika hyvä tossa. Tee vinkkiversi. Tää on hyvä, kun toi mahtais taskuun aina. 10 mega. 3 kertaa optikat suun. Nyt ollaan keskustassa. Tää on ihan Tori. hyvä paikka. Tässä on hyvät jäätelöt. Olen käynyt. Tosi on pari viikonloppua oltu täällä, niin todella paljon ollut väkeä. Ei oo silloin viittitty hirveästi pyöriä täällä kylillä, mutta nyt voi käydä, kun täällä on aika hiljasta. Otetaan jädet tähän ja pistähän alas. Käyköhän tässä kortti? Suomen futismatsi alkaa tuossa 25 minuutin kuluttua, niin istuhettiin tähän ja otetaan tästä vähän jädetskit ja katsotaan matsia. Banana splitti on mun valinta kyllä. Sillä mennä. Tää on se kuuluisa, kun ei uskalla ikinä vaihtaa sitä, mitä oot aina syönyt. Hienosti
kaikuu maamme laulu. No, kuis käy? Tiukka tulee olemaan. Ismail sanoo 1-0 Venäjä. Niin kyllähän tuo aika pommi, jos Suomi tosta ottais voiton perään. Mutta Mä sanon, että 1-1. 1-1. Se olisi kyllä todella kova. Se olisi kyllä todella kova. Todella odotettu. Tähän Suomi on varautunut. Nämä hetket pitää kestää. Nähtiin etumalli siitä, mitä Zuba saa aikaan. Syöttö syvälle. Vamos. Ihan ok. Mitä tässä tapahtuu? Ei ihan uskomatonta. Se onko niinku maalintekoprosentti edelleen täys 100? Mä ei kuulutko? Kuulut sanoa. Vähän juhlittiin jo äsken, mutta perkele. Ei voi minkään. Noniin, nyt kaikki lapset voi sulkea silmänsä. Ollaan tultu hakemaan Jullelle tuliaisia. Mitäs meiltä löytyy? Ei tätä Poweraidia, meille Poweraidia, mutta Jullelle tästä tämmönen takkatulen ääressä voi sitten naukkailla tätä konjakkia. Samalla kun editoi meidän videot. Juurikin näin. Viedään tämmönen tuliaisiksi ja katsotaan, että tykkääkö se. Tykkää varmasti. Tykkää varmasti. Noniin, ostokset tehty ja mennään kämpille ja viimeistä päivää tosiaan viedään, että huomenna lähdetään sitten kotiin. Tänään vielä koronatesti. Haetaan sieltä puhtaat paperit ja lähdetään koti Suomeen. Kyllä. Joo, ei muuta. Viimeinen reeni, viimeinen päivä, tunti takana. Nosti tänne Porkolalle. Nyt lähdetään laskea alas. On sen verran komea maisema, että pääsette meidän matkaa tohon alamäkeen. Tää on nyt jyrkempi mitä näyttää. Mä en mitään munakyyryä vedettä. Leirivikareeni. Nyt ratkotaan kuka on kuningas. Iivo ja Make on tässä ototellut koko leiriajan ja tässä on koko tämänkin lenkin ototellut, mutta nyt otetaan filmille ja katsotaan kuka on kuningas. Niin, tää on just semmonen vähän niinku koulufutiksessakin, että vaikka tilanne olisi mitä 10-0 tai muuta, niin viimeinen maali ratkaisee, niin me tehdään nytkin. Tuolla näkyy tommonen liikennemerkki tossa, siitä on lähtö. Tosta, kato kun lehmätkin on tullut katto. Liikennemerkki tossa. Siitä lähtö ja tässä on maali. Tässä näin on maali. Meillä on tupa täynnä, mökki täynnä täällä tänään katsoja. Daarion kannattajat on tullut kelloon. Tässä ei ole mitään muuta enempää kuin vähempää kuin leirin herruus kyseessä. Toinen lähtee erittäin pahalla mielellä kotiin ja toinen kasvattaa rintakarvaa. No niin, nyt tullaan. Mä tänne puolelle. Ja siitä lähti. Tulee! Tiukka on! Ei julkaista. Grazie mille. Siis te olitte aika tasoissa vielä tässä, mutta mun maali oli niinku tässä näin. Tässä. Tähän mä lopetin. Mutta tietysti Makeella alkoi niinku hyrskyttää tässä kohdassa niinku. Se alkoi irtoamaan. Pitäisikö vielä Make kerran? Seuraavalla vlogilla näette seuraavan kilpailun. Make tulee olemaan raaka. Tämä on historiallinen voitto. Make voitti kerrankin jotain. Näihin tunnelmiin. Lähdetään Suomeen. Ei tää helppoa kellekään. Ei. Noniin, näkemiin. 302 huone. Aika lähteä himaan. Ne vielä sinne.
Valtio on mulle velkä. Valtio on sulle velkä. Joka sekunnista kun sä oot täällä. Joka sekunnista mikä on täällä. Mites Jarin reissu, onko ollut raskas? Ei oo. Oon sitä ollut hommaa, mutta kyllä teidän kanssa on aina mukava täällä touhutaan menemään. Mutta kotiin on aina kiva mennä. Kyllä. Auto pakattu ja vielä lounas ja sitten lähdetään kohti Müncheniä. No niin, leiri on paketissa. Aika lailla, paljon meillä tuli tunteja? Tää on nyt ensimmäinen viikko puolikas tästä. Siinä on semmonen reilu 11 tuntia reeniä. Sitten on tää toinen viikko, tää on niin kokonainen viikko jo täällä. Niin 24 tuntia suurin piirtein ja kaloreitakin on mennyt aika hyvin. Kilsoja on tullut. Ja sitten tää viimeinen viikon puolikas tässä 10 tuntia. Eli mitä mä nyt laskin, että noin 46 tuntia tuli ehkä reeniä ja semmonen vähän reilu 500 kilometriä rullahiihtoa, juoksua sun muuta. Sitten kaloreita meni ehkä semmonen 35 000 niinku treeneissä. Ihan ok. Ihan napsakka leiri. Joo, kyllä tässä on kiva kun pääsee kotiin lepäämään. Mä oon valmis. Noniin. Tehdään vaan. Kiitos kun katsoit videon ja nähdään ensi kerran. Muista tykkää. Tehdään vaan. Ciao.